kiitollisuuden unohtaa helposti maailmassa, jossa on jo kaikkea, mutta onneksi sitä voi harjoitella. Kuinka moni on valmis sanomaan kiitettävälle henkilölleen henkilökohtaisesti? Kiitos. Mahtavaa, te kaikki. Yksi teistä pääsee mukaan PS-avustuksella tekemään sen. Kiitollisuus antaa voimaa erityisesti raskaissa elämäntilanteissa, jolloin epäonnistumiset koetaan vastoinkäymisten sijaan haasteina. Kenen tää on? Mun. No niin, sitten lähdetään. Kiitollisuuden tuntemuksen voi laukaista kehossa joko ulkoisen tai sisäisen ärsykkeen, kuten muiston avulla. Se aktivoi meidän aivojamme sillä tavalla, että tämmöiset mielihyvähormonit lähtee hyrräämään. Eli efedriini ja aina kaikkea dopamiini ja tämmöiset. Ja kun se tunne tulee kehoon, niin sen jälkeen se ikään kuin tulee palautteena takaisin päähän, jossa suusta tulee sit tulla sitä. Mä oon kyllä aika kiitollinen, kun mun elämässä on tämmöisiä asioita. Kiitettävät henkilöt odottelee tuolla. Jännittääkö? Joo. Silleen jalat vähän tärisee ja silleen kun pelottaa. No se kuuluu kyllä asiaan. Onhan sulla kirjekuori mukana? Joo. Hyvä. Sitten kun sä oot valmis, niin sitten sä voit mennä yksin heidän luokseen. Moni ei pysty tuntemaan kiitollisuutta, saatikka sanoa sitä ääneen. Mikä siihen auttaa? No yksi mahdollisuus on ihan se, että tekee itsensä kanssa kuitenkin sellaisen lupauksen, että mulla on ensiksi oikeus olla tuntea kiitollisuutta, onnellisuutta. Ja näin ollen se on semmoinen ikään kuin semmoinen todellakin semmoinen kehä, joka parhaimmillaan jatkuu joidenkin ihmisten osalta koko elämän ajan. Entä jos kiitoksen saanut ei osaa ottaa sitä vastaan? Kannattaa ihan oikeasti pyrkiä siihen, että sen kiitoksen antaminen tuntuu jo niin kivalta, että vaikka se toinen ihminen sitä se ottaisi vastaakaan, niin hui hai. Kiitollisuuden taidon opettelu lapsuudessa voi synnyttää kehän, joka kestää läpi elämä. Moi äiti ja isä. Olen kiitollinen siitä, että autatte minua läksyissä ja että ostatte minulle vaatteita ja teette hyvää ruokaa. Kiitos, että olette tukeneet minua ja olleet iloisia minulle. Oliko se siinä? No niin, ai tämmönen yllätys. Itsehän sä oot semmonen iloinen. Hyvä. Hauska. Ai.